Morjesta, morjesta ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään on roadtripin kolmas päivä. Tänään ollaan aika iisisti vaan mökillä. Puolelta tässä lämmitellään tyyliin kodassa makkaraa vielä ja lämmitellään rantasaunaa ja katsotaan mitä kaikkea kivaa keksitään. Mutta tänään pysytään konnevedellä, ei lähetä mihinkään hirveän kauas hönköttää. Katsotaan, että mitä kaikkea kivaa me keksittäis täällä. Nää on täälläkin kaiken näköistä. Paljon nyt ei varmaan ruveta täyttää yhden illan takia, mutta rantasaunalla voitais ainakin käydä. Ja ehkä melomassa ja semmoista niinku mökkikivaa. Vähän kyllä harmittaa, kun sitä Vehoniemen automuseolta ostin tämmösen 7-sarjalaisen ja tossa on tosiaan tuo takarengas rikki. Voitais katsoa, että saataisko me sitä jotenkin järkevästi korjattua. Mutta siellä tosiaan ehjää tämmöstä ollu, niin ajattelin, kun ei ollut kuin 4 €, että ei oo kyllä pahemmin tullut tänään tehtyä mitään muuta kuin otettua aika rennosti. Mutta se on ihan mukavaa sekin välillä. Lähdetään laittamaan hyvää rantasauna tulille ja kannetaan vedet ja muut systeemit, päästään pesulle ja huomenna lähdetään sitten aikasi tonne Toivokkaan. Siellä on pimeätä. Kyllähän se niin on, että sauna pitää sytyttää yhden pitun taktiin. Roadtripin 4. päivä. Elikkä eilen oli vähän semmonen huilipäivä, oltiin niin se mökillä vaan ja vähän viskoin tikkaa siinä ja tähän kaikkea mä touhusin. Kävin rantasaunassa ja vähän lentelin tronella, kattelin maisemia, kävin metässä pyörimässä, ajelin tuolla trakseksella. Ajattelin, että tulee sen verran vähän touhua ja tässä on kuitenkin päiviä vielä tulossa tähän roadtrippiin, niin en sitä päivää nyt silleen hirveemmin kuvannut. Jotain pikkuklippejä ja ruvetaan touhuaan tätä päivää. No niin, nyt rupeaa olemaan pakattu kaikki kamat suurin piirtein. Tai semmoista, mitä mä saattaisin tarvita tänään. Ja ei mitään, lähdetään eilen Toivakkaan kohta. Joo, tää päivä tosiaan alkoi vähän tolleen vauhilla. Piti lähteä tonne Toivakkaan. Me lähdetään sitten mummon vaariin ja isän kanssa käymään tuolla kaupungilla. Ja katsotaan, että Ed. Mitä ihmettä? Joo, nyt lähdettiin Toivakasta Edenmaan. Oltiin siellä yksi yö tuossa ja käytiin vähän mummo ja vaarin kanssa kaupungilla siinä pyörimässä ja hoitamassa asioita. Ja me ostin tämmöset kengät siinä sitten samalla reissulla. Ja nyt mennään Jyväskylään. Tarkoituksena joko vaihtaa Pemariin toiset renkaat alle, koska nämä on ihan kuluneet. En ole vielä hankkinut sitten uusia renkaita tähän. Kaikkihan nyt ei mennyt ihan niin putkeen kuin oli ajatuksena. Eli mulla oli ajatuksena mennä Hötsiin, mutta meikäläisen auton renkaat oli sen verran huonossa kunnossa, että mun olisi pitänyt vaihtaa ne ennen sitä reissua. Ja niitä renkaita ei löytynyt sitten ei yhtään mistään. Ja nyt ne on sitten tiedossa, että missä ne renkaat on. Nyt on maanantai, Hötsi oli eilen. Mä olin tarkoitus sunnuntaina käydä Hötsissä. Mutta Hötsi jäi nyt tältä kertaa väliin ja mä vähän rupes ärsyttää se niin paljon, mä mietin, että mä koko jutun väliin. Mutta sitten taas siellä on Ylitorni, jossa on se mökki. Mökki vuokrattuna. Porukat on lähtenyt jo sinne. Ja
Nyt mä lähden Jyväskylään tästä Konnevedeltä meidän mökiltä. Mä oon täällä viettänyt aikaa, tehnyt kaiken näköistä, on grillannut ja en oo kaiken näillä ajanut noilla RC-autolla ja saunonut ja sen semmoista kaikkea mitä mökillä kuuluukin ja heittänyt tikkaa ja tämmöstä tommosta. Mutta nyt lähdetään ajelemaan sinne Jyväskylään. Vaihdetaan nuo renkaat tähän autoon ja sen jälkeen lähdetään ajelemaan sinne Ylitornioon. Mutta toivotaan, että tästä tulee kivaa, vaikka hötsi nyt jääkin välistä. Että se vähän oikeasti masentaa, se oli kuitenkin aika iso tapahtuma. Siellä on siistejä autoja, siellä on ollut paljon tuttuja. Niin. No, mennään näillä nyt tällä kertaa. Mä en vieläkään pääse yli tuosta, että tuo parta on leikattu. Se on vähän, jotenkin tuntuu hassulta, kun sitä ei olekaan tuossa. Mutta joo, eikä sinne lähdetään nyt vaihtelemaan renkaat, niin saadaan tätä hommaa eteenpäin. No niin, nyt sinä sitten kävi sillä lailla, että meillä hajosi rengas. Mutta ei ollut edes se rengas, mitä mä ajattelisin, että voisi hajota. Että nuo takarenkaat oli huonossa kunnossa. Ne eturenkaat ei edes ollut hirveän pahat. Ja tuo nyt oli se rengas, mikä osui silloin kanttariin. Niin olisiko sillä nyt sitten tullut joku runkovika, että se ei olekaan vanne, mikä siellä on vääntynyt. Vaan se rengas sitten vaurioutui siitä. Ja nyt otellaan hinausautoa täällä. Mulla ei todellakaan ole kyllä niin kuin tämän kokoisia renkaita mukana. Ja vaihdetaan nyt sitten nuo kitkat tähän alle. Ja tilaillaan tuohon sitten uudet renkaat. Noihin kesävanteisiin. Ja se on varmaan just se joku runkovaurio tullut siihen. Että se voi olla se tärinä tullut siitä renkaastakin. Olisiko se rengas osunut sen verran siihen kanttariin ja tullut runkovaurio. No niin, pieni aikahyppy tänne eteenpäin. Renkaat on nyt vaihdettu. Siinä on nyt alla nuo kitkat, mitkä tähän on talveksi. Eipähän tarvii niitäkään enää miettiä. Ja sitten on tilattu uudet kesärenkaat tähän Pemariin. Nyt on lähdetty ajelemaan jo sinne Reanujärvelle, sinne Ylitornioon. Napapiirin lomakylille. Porukat on mennyt sinne jo. Ja mua vähän harmittaa, että mä en päässyt hötsiin. Ja ollut siellä heti ensin alkuun, mutta menee tää näinkin. Tästä Seolta mä ostin mun ensimmäisen, taikka tässä Seon pihassa. Tehtiin kaupat mun ensimmäistä 750. Ensimmäistä 7 sarjalaista Pemarissa oli 750 E32. Suomi-auto. Siinä oli alkuperäisesti Xenon. On ne kyllä vähän pienen näköistä. Pysähdyttiin kvaskikelloon, käytiin vähän ihmettelemässä kelloja ja sitten tankkaamassa siinä ja pizzalla siinä. Söin se kinkku, ananas, pepperoni, kebabipizzan. Ananas kuuluu pizzaan, jos muut täytteet on sellaisia, että ananas kuuluu pizzaan. Muilla täytteillä valitaan kuuluu ananas pizza. Mutta joo, lähdetäänpä jatkaa matkaa. Jaa, siitä lähti vanha ABC. Ja siihen tulee uusi tilalle. Paljon fiksummassa kohtaa tuo uusi kylä tässä Pulkkilassa. Tuo oli vähän epäkäytännöllinen noitten rekkojen ja ylipäätänsä oikeastaan pysäköinnin kannalta muutenkin. Oho, matka jatkuu. Ensimmäinen 1000 kilometriä meni hetken aikaa sitten rikki tällä reissulla. Ja lähdetään jahtaamaan toista. No voi perhana! Tässä 19 kilometriä jatkaa suoraan, mutta siellä on ilmeisesti siltatyömaa. Kuinkahan paljon tää kiertotie sitten tuo lisää? No, katsotaan.
Aika jännä, että tota ei ole Google Mapsiin merkitty. Ei se nyt ihan hirveesti tullut lisää, mutta tää tie on vähän tämmönen ikävämmän puoleinen. Tää ei tää nyt huono oo, mutta nyt mikään hirveen hyvääkään kyllä on. Tai siihen ei nyt huono oo. Ajellaan nyt sitten tän kautta. No niin, nyt ruvetaan olemaan aika lähellä. Tästä on joku 6 minuuttia näyttäisi navigaattorimatkaa meidän mökille. Harmi kun ei ollut kamera ihan koko aikaa päällä tuossa. Tuossa oli aika jännä tilanne. Ensin vasemmalla puolella huomasin, että metsä yrittää juosta auto eteen. Sain sitten jarrutettua ja se kääntyi, ei se tullutkaan. Nyt tajusin sitten, että oikealla puolella tietä oli toinen metsä. Olisiko ne ruvennut sitten painimaan siinä tai jotain? Harmi kun ei tullut videolle se. Ensimmäinen poro on nähty, se oli kyllä metässä ja huomasin sen vasta silleen kun takaviistossa, niin en kerinyt sitä kuvaamaan, mutta eiköhän me nyt poroja tällä reissulla nähdä. Tiet täällä on aika huonokuntoisia, että siinä mielessä ihan hyvää, että on noin 22 otettu nyt pois alta, että on tommoset 18 tuumaset alla, niin ne on vähän ehkä, tai niitä ei tarvi sääliä niin paljon. Ne ei ole niin virheettömät, että jaksaisin sääliä niitä niin hirveästi. Ja siis onhan niissä nyt vähän enemmän kumia. Mutta täytyy sanoa, että ajettavuus ei juurikaan silleen niin kuin muuttunut. Että ehkä ne 2-2 tuli jopa paremmat ajaa kuin nämä. Totta kai, kun tietysti vakiokoko taitaa olla se 20. Ja Alppinässäkin on vakiona 21 tuumasta. Niin nyt ollaan vissiin aika lähellä. Napapiirin järvilomat ja sitten oli polttoaineiden hintoja. Täällä on karhu ja pihka. Pihka on meidän mökki. Villahonka. Ehkä tonne päin. Nyt ruvetaan olemaan perillä. On kyllä aika makeen näköinen paikka. Ei mitään, nyt annetaan tavarat sisälle ja ruvetaan katselemaan maisemia.